jätti kepin. Mihinkä? No, se kävis. Kumma juttu. Olisiko se makkaran paikka? Luna! Katsopa tänne päin! Luna! Katsopa tänne päin! Hop! Saa ottaa. Olkaa hyvä. Luna tipahti. Hai. Se on sulla. Ui, se on kuulu. No niin, mennään. Sinä vaan kotiin kohta. Menkää. No niin, mennään. Tulepa tänne näin. Kohta ollaan autossa.